Niin, hello Ray. Se on Juntu täällä kipeänä jälleen kerran taas. Ja tosiaan tällä kertaa en ole yksin, vaan täällä tämmönen Pelle mukana, että koittakaa kestää sitä. Moi. No moi. Ei se mikään Pelle on, mutta Älä mene tonne, sieltä ei pääse pois. niin, mitä meillä olisi tässä jaksossa? Tää muuttuu siis nyt multiplayer-sarjaksi. Jonttu, Cobblestoneet. Ai Cobblestoneet, ota siitä. Mutta toivottavasti se ei teitä haittaa, että tämä muuttuu multiplayer-sarjaksi. Mä saan mikä mua haittaa. No ei mua, just hyvä. Oikeastaan ihan mukavampaa pelata kaksisteen kuin yksin. Että joo, tässä kipeänä vielä. Mutta mitä me tässä jaksossa tehtäis, niin pakko. Niin tehtäis talo valmiiksi. Tää pikku alkuhöyryska valmiiksi. Ja kattohan tosta vielä puuttuu. Tehtiin jo vähän tuossa off-screenissä. Voisin mennä hakkaamaan puuta. Mä löysin ironin. Että niin tukossa on röyritty kyllä. Röörit tukossa. Kuoles kerta. Kuole. Älä lakaa. Mikäs mulla on FPS? Tosiaan 14. No zombi. Noin. Hei, saaks mulla siis hyvää sain, koska taas teiltä puunomiiliä. Kuivumetsä. Tää on kyllä ihan hieno paikka. Eikö niin? Okei. No kyllähän se. Creeper! No. Paljon meillä on 27. Se riittää. Jätetään tosta 4. Sitten. Tyypit spämmää Skypessä. Okei. Toivottavasti toi okeikin ääni kuuluu tähän. Jos ei kuulu, niin OBS. Ei ilmaan. Niin kiitos OBS. Se pitäisi tuolla kokeilla ääni kyllä kuulua. Joo, portaita. Okei, äsken kuulosti vaan niin tyhmältä. Alkaa. Sen pitäisi tuoda Oskunkin ääni kuulumaan. Nämä on näitä. Nämä on näitä. Hetkonen. Noniin. Näppäs. Noin, hyvä minne. Nyt. Kuudu. Vähänkö mennä speedillä nää portat? Ai, tuolla tuli. Mikä toi oli? Joku Hazardin viesti tuli puhelimeen. Sitä voisi kyllä laittaa tähän. Tämmönen yhden vuorinaisen lisää. Noin. Ei näin. Eikä näin. On tämä vaikeeta oikeesti rakentaa talo. Mitä sä teet? Unohin jutun. Onko? Eiköhän tää on järkevin tapa.
Make like this. Noin. Ja. Noin. Ja. Näin. Pitäisikö meidän tehdä vähän lisää testejä? Voita saa tehdä. Eikö mä hakkaa lisää puuta kohta? No voit sä mennä. Pitää lakkauttaa koko metsää. No, en mä nyt Tää on ihan siisti. tämmöisellä stoneaksella jaksa hakata. Tuolla on muuten luola, haluatko käydä siellä? No ihan se on Tuolla. paikka. Siis on aaseja. Siinä on luola. Että siellä on ironi. Kato kun me siirrettiin tää Okene koneelle tämä maailma, niin kun mä olin jo ehtinyt ennen siirtoa, meni vähän off-screenillä, niin tiedän vähän paikkoja täältä. Näinkö vähän niitä on? Olipa hirmuinen luola, jotain 10 blokkia pitkin. Keke. Se on luola. Onks tää on? Onkohan täällä muita luolia? Vitsi kun släbeistä ei voi näin tehdä Mä oon hölmö kun mä tein niitä släbejä paljonkin. Mä en ole mihin mä tarvitsen niitä. Täällä tietysti Niistä voi tehdä blokkeja kun laittaa 2 päälle. Ei jaksa tolleen tehdä. Tai no, vois sitten viimeiseksi tehdä. Mitä puuta sä tarvit? Ihmeen koivua. Koivua. Oi, mä löysin raviin. Ai löysitkö? Mistä? Ihan huvikseen se näyttää. Täällä. Tää. Kyllä se on. No et sä näe. Kyllä portaat osaa olla ärsyttäviä. Oi, mä löysin pussuja. No joo, mutta okei, voitko hakata sitä koivua? Koska mäkin tuhokkaan sitä. Joo, no täällä on aikamoiset luolasysteemit. Tästä nyt saa vielä ihan muutama. Okei, aina kun mulla on FPS lukattu 120, ja sitten kun se käy sen yli, niin rupeaa lagiittamaan. Ja sitten kun se taas pallautuu vähemmällä FPS, niin se toimii paremmin. Kuulias jos lime. Jaa. Oi, käytät sä vieläkin spaksisia? No, sitä sun tätä Faithfulia joskus. Nyt no spaksi. Nyt mun itellä koko ajan vaan Faithful. Mä oikein tykkään hirveästi texturepakista. Ennen tykkäsi, mutta Koska ei pyöritä. no pyörittää, mutta siis niinku ei oo vaan mun juttu. Skinit on mun juttu. Joo. Mä sanoin, että skinit on sun juttu. Niin. Sanoo se, joka on ladannut omaa skininsä Skindexistä. En oo ladannut, mä muokkasin tätä ite. Silmien värinvaihoita. Että nyt iskee hirvetä lakipiikkiä. FPS iskee 4. Miksikä tätä 5? Opa. Mä laitoin kaikki partiklet ja noin päälle, et pitäisköhän niitä säätää vähän. Partikles. Minimal. Clouds. Off. Aika vähän Polish niin. Ja laittaa nyt FPS lokataan 90. Kun se oli unlimited mulla. Laita sillä, että se pysyy koko ajan siinä. Laita vaikka 30. No mulla on yleensä 30. Jos se koko ajan pysyy siinä, niin se ei tuu mitään piikkejä.
on PS 207, 15 ja 10. Se joku pyörii. Nyt ei pitäisi kyllä lakata. Just pyörii. Huono kone. Mä tiedän. Mä löysin junglen. Ok. Koita etsiä se junglekakka. Ja junglen. Niin. Nyt jos mä löytäisin vielä takaisin. Ai sä et voi TP-kää. Mitenkään. Mitä mä teen, jos mä hakkaan tänne? Mä oon saanut vähän ruokaa meille. Tosta. Tehdään vähän. Mä löysin takaisin luultavasti. Joo. Vielä vähän. Muu pitäis nyt tehdä. Ei. Onttu, mä kuolen. Sitten kuolte. Oma. Voi vai. Syö pizza. No jos ois pizza, niin söisin, kun nälkään kuolen. Ole hiljaa vaikka. Syö pizza. Don't have any pizza. Hui! Ei! 3x, 5x, 4, 50x zombie. Mä oon nyt meidän talossa. Eikä zombit voi enää rikkoa ovia. Kai jos on difficulty hard, niin ne pystyy. Jos mä menen oven lähelle, niin se hittaa mua. Hui saakeli, mä kuolen tänne. Kaakeli. Anteeksi summat sanani, mutta... Kaakeli. Here is so dangerous. Ai! Yksi Mitä noita HP. aaseita saa? Jos ne tappaa. Ei mitään. Eikö Älä ne tapa. tuota nahkaa? Ei. Älä tapa niitä. Okei, käytkö hoitaa ongelma? Haluatko mieka? Ai sinulla on jo. Joo, tuon sitä katoin piilossa. Aata! Puoli HP. Melkein lyön sua. Missä meillä puolia? Tuolla. Ei se. I need some food. No, tuolla on tulos. Niin mäkin kyllä tarvin. Mutta voit sä yhtään noita skeleitä näin? Kyllä, yhden. Sen takia mulla on 1 vilja. 1 vilja. Hei, nukutapa yö pois. Joo. Ovi kiinni. Se on. Joo, laita. Juu. Ruoka. Portsuppiin. Puol HP:lla, let's go. Niin, no, morjesta Creeperi. Jätääks tää zombi sua? Ja nyt se jahtaa mua. Tuut sä sinne luukolla? En mä nyt, kun mä rakennan tätä kato. Tän katon valmiiksi. Mä rakennan tätä kato. Niin kato. No, täällä ei nyt oo paljon mitään. Tosiaan olen erittäin pahassa ärsyttävässä nuhassa. Tämä on 10. kerta, kun sanon sen. GG. Ei vaan muuta saa. Kun GGVP. Joo. Mistähän se VP tuli? En mä tiedä, ei tää oo ainakaan well played. Tai Word Player. Tohon sitä sitä kyllä.
siihen tortsimme. Mitäs Jonttu puhuat? Saatte se kohta valmiiksi? Joo, se on valmis. Nais, mä tuun kohta kahta. Tää on tämmönen yksinkertainen helppo. Että. Ja vielä symmetrinen. Jonttu osaa. Jonttu ei osaa. Symmetrinen osaa. No en tiedä. Taisi niinku ihan täysin symmetrinen. Täysin. Miten pitkään tää video on? Sitten 16 minuuttia, pitäis vähän tehdä jotakin. no mennään sinne yhteen raviin. Joo, tää katso tuli valmiiksi. Auts! Te ette varmaan tykkää tosta. Joo, se kuuluu aika kovasti. Ok, mennään. Mä tyhjennän kaikki kauppachestiin. Joo, mulla on 27 ironia. Saadaan kohta armoriin. Saaks vaan Iron Pickin? Et? Miksei ne? No ei meillä nyt semmosen oo varaa. No kun mä tarvitsee. Ei, ylös sieltä muja. Mulla ei ole. Ylös sieltä muja. Ai timuja. Niin, et sä sitten tarvii Iron Pickiä. En löytänyt. Mulla on vaan Goblin Pikki. Niin. Niin no on mullakin, kyllä sillä pärjää. No ok. Kun ei se mene syvälle. Ota tortseja. No mulla... Joo, mulla on koaliapuuta. No mulla on... Hei, täällä on stikkejä. Ota noin. Joo. Ota jostain koalion. Hei, missä kivet? Mä tiedän, että itelles chestplate. Mä oon ottanut kaiken koalin kaikkialta. No mitä itelles chestplate, niin... Ennen mä menen Piki. Hyvä chestplate. Chestplate ei mitään tee. Kuitenkin kuoletettiin. Eh. No mä menen jo. Oota. Vois tehdä mulle puketin. Oi. Ota vaan bootsit. Sitten unohtakaa sitä. Tästä saattaa kyllä voit, jos tehdään vähän pidempi jakso. 20 minuuttia. Joo. Tai siis 25. Onks sulla yhtä ironia? Öö, 3. Hei, anna tähän. 2. Anna 2 mulla. Ai Mä niin. teen puketin. Ei mulla oo yhtä. Mä teen puketin äsken. Okay. Tunnen, niin ei kestäis kovin pitkään. Tuolla on kana. Noin. Nyt bootsit. Lisäksi en mä halua käyttää adoreet, kun mulla on hieno skini. Jonttu, et logiiksi. Tuu nyt, niin ei mene pitkään. Ok. Noniin, minne? Mä et sanot. Oi joo. Follow me. Saattaa vähän lakia, mutta ei anneta se häiritä. Niin kuin mä kaikissa sanon. Annetaan sen häiritä. Otan ne kanat. Missä on ruoka? Okei. Where are you? Where are you? Takki. Tiedätkö mitä? No mitä? Tiedätkö mitä? Mäkin ammuin sua. Sillä mulla on... Syntyi kalaa! Seppo. Syntyi kalaa. Missä se nyt? Oli jossain tässä. Okei, mitähän noin jos? Tästä vaan tiput suoraan. No just sillä. Noin. Perfecto. Perfecto el mundo.
Mut toi pitää blokata toi vesihakko. Antanut. Mä blokkaisin. Siitä vaan. Täällä on laavaa. Missä on laavaa? Tässä jossakin lähellä. Onko täällä missään mitään? Missään mitään, no mistä minä sen tiedän? No mä oon tekstiläiset nähnyt. Hikotta. Niin olla tekstiläiset nähnyt jotain jännää. Joo, tää on minun anteeksi niistettävä, että laitan mikin mutelle siksi aikaa. Hello, hey, I'm back. Olen back. What? I'm back. Olen takaisin. Niin mut olen back. Mä sanon I'm back. Sanoit olen back. En sano. Sanoin. En sano. Sanoin. En. Kato vaikka videolta sitten. No katsotaan. Miten on päällä? Todistusaineistoa Jonttu sanoi. Olen back. 22 minuuttia, no niin okei. Sai, hankitaan läätävissä saissia ja... No tuu tänne. Sä siellä hakkaat ylhäällä koali, täällä on mopeja. Ja kaikkea ironia, tässä on tuplaraviine. Ai. Ootko varma? No on aika varma. Minä en ole. Keke. Mikäs taas sitten on? Ei ravine. Tämä on ravine. Se sitten on raviine kuolostas. Okei, älä nyt kuole. En mä näille tyypeille kuole, jos ne vaan ei tulisi tästä läpi. En mä nuupele. Onks siellä mini-zombi? Oi! Keke. Ai Jonttu, tunnu pian takaisin. Ei. Ota mun pikkiä. Näin. Joo. Mitenkä Mut okei, paljon tässä Pavni on sulla meidän... sitä tavaraa? No mitenkä paljon tavaraa on? Paljon. Sen tyyppi voi pitää näin paljon tavaraa mukaan. Mut okei, ota mun kamaat ja tuu. Koska meidän pitää lopettaa video. Okay. No se oli ainakin näyttävä tapa lopettaa video. Sitten mennään meidän katolle. Mene sinne, mä tunko. Jos skeletokin ei tunnu sinne kaksi, ja mä huuan hirveästi. Ja mä pääsen jotenkin täältä pois. Mä en tiedä, onko mulla nyt sun kaikkiasta. Ota kaikki, ainakin bootsit ja pikki. Ja tortsit ja ironit ja kuolit. Kaikki on. Joo, to sitten. Sitten I don't care. Se on uusi biisi. Ja tuu sliippi. Täällä on pimeä. Olen yksin. Täällä paistaa kuu. Tuolla on zombi ja creeperi. Tuolla on joku random vuori. Siedipuu. Ui, saati. Lähempää kotiin takas.
Okei, ala tulla. We have to stop this video. No joo. Okei, valitettavasti päästä tänne. Hän on muita menoja. Hui, että hän haluaa tappaa minut ilmiselvästi. Jotenka tämä video oli tässä. Ja se olisi morjen.